Mä aloitan NYT nyt. Ja äänestys alkaa. Sulla tapahtui vähän hassuja asioita äsken. No niin. Nytpä tää nyt päättäis olla silleen, että minäpäs olen 5 vuotta myöhemmin. Iso kolmio tänne sitä, kiitos. Pum, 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 pum. Okei, hyvä. On kyllä läppä, kun vaan painaa face helptiä, että nuota tästä tutorials. Jee. Mulla menee itse asiassa aika hyvin. No nyt tulee tämä kohtaus. Paljon sulla aikaa mennyt? Noin 50 sekuntia. Ai joo, sama. No niin, tuli iso kolmio, kiitos. No niin. Pääsin tähän kohtaan, missä ei tarvi enää ottaa kolmioita. Ei niin, ei minunkaan. Tää on niin vaikea kenttä. On ihan sairaan vaikee. Joten Close to Me ei mene tällä kertaa havan päin. Joo, toivottavasti ei. Se olisi varmaan ihan mukavaa sulle. Joo, vois olla. Ei älä kuole tutorial-kenttään. Mulla on ite Näin. one hitti. Ja mä vaan hitti kanssa, en. Se on kyllä kaukana se kuoli. Ei, mä olin ihan vikossa. Sieltä tuli joku minipallo. No onneksi tää Joo, onneksi tästä on se, että Come on, kolmia. Siis, onneksi tässä on se, että tossa oli nämä näkymättömiä checkpointteja. No hyvä. Menetin pari sekuntia aikaa. Ja sit mä olisin kyllä resetannut runin saman tien. No niin, mene siihen kornosiin. Go! Toi on kauheeta spämmiä aina toi alku. Niin toi on. Miksi Kronos aina lagaa mulla? Joka kerta. No se ei lagaa. Paitsi myös mulla. Paitsi jos se kolmio, joka pitäisi ampua niitä palloja, ei ammu kuin yhdet pallot. Pitää epätoivottavaa ylärän keskellä näyttöä. Siis sieltä vaan tulee toinen kolmio aina silleen moro. Tulee maailman upein droppi, joka on maailman vaikein väistää. Wow, kuolin taas siihen. Hää? Joo, en oikeesti. Oli prankki. Mä en oo pelästy. Älä nyt pelkää kuitenkaan. Pakko sun pelätä. Anna äijälle pitää saada S:lle. Ja se jää sitä aina saakeli yhdestä hittaa. Mulla menee hermoksi. Hardcorella siis. Mä oon toisessa viimeisessä checkpointissa. Jo sama. Mikä tää tyyppi on? Ihmettä se tuli ihmeen pankki. Miksi nämä meidän uudet purkat, jotkut aakkoset purkat, maistuu ihan niinku huulirasvalta? Mä en sitä tiedä. Oot aika erittäin lähellä. Maali! Ei ollut vielä. Pääsitkö viimeinen checkpointti? Joo. Itekin oli, että hei, mitä maalissa sä nyt jo teet? Okei, mä en kuole ihan lopussa. No mua vähän niinku pelottaa tää just sen takia, että mä kuollakin. Jes, mä pääsin se. Ja sitäkin pääs. Anna se maali! Kiitos. Siis kolmio. Se tulee vaan maaliviiva silleen moro! Osuu maaliviivaa, sitten tulee maaliviiva. Okei, seuraava kenttä. Taitaa olla Milky Ways. Joo, se on Milky Ways. Toisiksi paras tutorial-kenttä. Mun yksi lemppari kentistä. Tapani Mä en tiedä kahden... mikä on mun lemppari bossi. Mun lemppari bossi on joko Close to Me tai Annihilate.
Niin, siis jompikumpi. Herra jumala, nää tulee hitaasti. Mä en ikinä tottu tähän hitauteen. Niin pelaa sitä hardcorea 200 vuotta ja sitten... Sitten tulee tähän, se on moro. Osaatko tulla, Mato? Sä oot niin hidas. Niin, sustahan kerkee kilppikonnakin väistä. Perään. Kilpikonna, jolla on 5 sekunnin reaktioviivästys. Ei ku... Au! Mitä? Mä vaan juoksentelin tällä neliöllä ympäri tätä paikkaa ja mä satuin juoksemaan tuollaisen ison neliöön. No isot neljät kyllä tulee välillä niin turha hitaasti, että meet se automaattisesti hittiä. Sä vaan käässät sen. Nyt täällä on räjähtävät pallot ja pallopallot. Ja toi iso pallo. Oh god, tässä on paljon palloja. Very paljon palloja. Too many balls. Siis oikeesti noissa neljöissä, noissa isoissa neljöissä kestää niinku 600 sekuntia tulla. Mä oon tottunut hardcorella pelaamaan kenttiä. Joku Mortal Kombatkin. Siis siinä yksin kerkee reagoimaan, ei yhtään. No ei mitenkään, se on ihan mahdoton kenttää. Nyt ei kuolemaa. Mä nouhitti. Mä en ihan... Missä se kolmio vetää? Tuolla... Ei, se aina pränkkää mun. Ai, mä onnistuin saamaan sen taas, no. Sitten vika, joka on paras kenttä tutorial-kentistä. Molemmat meni aivan samaan aikaan kenttään. Kauan on mennyt jo ajasta. 6 minuuttia 37 sekuntia. Sama aika mullakin. Tää kenttä hardcore on niin paljon eri. Oot sä tosissas? Mä osuin noihin vammaisiin kolmiopalloihin. Onneksi mä en. Onkohan Glowstomia tällä kertaa? Vihaako sä kenttä taas mua? Tarvii hakea mysliä saakeli. Oi saakeli, mä en ikinä tykkää osaa. Jos noi checkpointit ottaa ihan vasemmassa reunassa, ne synkkaa musiikkiin. Niin ne ottaakin. Kukaan ei halua ottaa vasemmassa reunassa. Oh. Mä vaan hitti. Tää on niin mahoton oikeesti hardcorella tää loppuosa niin tästä. näitä palloja ei kerkeä. Mulla ei oo mitään haju, miten mä sain tää SL hardcorelle joskus. Mä en sitä itekään tiedä. Ehkä ne päivitti sitä, koska eihän siinä yhdessäkään siinä Cool Friendsissäkään niistä ihmeen pikkupalloista varmasti ottanut damagea ennen. Et säkään mun mielestä silloin ottanut vahinkoa, kun sä pelaat. Niin, silloin kun sulla ei vielä ollut tätä. Niin ja mä katsot videoksi, tän on video. Okei, eka bossi. Eka bossi. Tarvii enää päässä. Go. Long live the new Tipuimme fresh. ekaan bossiin. Long live the new fresh, bye. Mä otan tyyliin tässä ihan alkukohdassa taas damagea sen takia, koska mä oon free tard alert. Emmetti. Tarvii siitäkin hakea joku pöytävihki. Jumala. Tää mun on aika hyvä, ainakin ite pidän tästä laadusta. Sais niinku paremman laadun äänelle. No kyllä sulla on ihan tarpeeksi hyvä nyt tähän mennessä vielä. Jees. Ei niin, tää oli tämä kohta. Vitsi noi pikkuneliöt, jotka lensen käsistä satutti mua. Ota vielä niistä käsistä muutama hittiä, kun mä menen yleensä painoon, että mä tästä otan hittiä, että mä Tässä siis pysyy tän kentän stratti, että pysyy vasemmassa reunassa koko ajan ja menee ylös ja alas. Niin, ai jumalakavit, mä otin sit kädestä hittiä. Se kasvattaa toisen käden. Tässä olisi kiva, jos pystyy skippaa cutsceneit. Niin ois kiva. No voisihan tehdä silleen, että periaatteessa niinku vetää playlistinä kaikki kentät.
story moden kentät. Niin, silloin sä käytännössä skippasit story. Toisaalta silloin siinä ei tuli sitä ihan ekaa. Ei niin. Taisi tekee vaan storesta kaikki kentät. Siis sä tiedät, että nyt Mä oon tyyliin samassa kohdassa. ai juman, toisen hitin justeessa. Mä oon liian lähellä tota saakrin kättä aina. Tuu saakri. Kenkkämusiikka. Kohtaan, ai samaa. Nyt kädet pois eestä. Maali. Tule tänne. Get the goal, kiitos. Mistä hän tulee? Kolmio. Vanha kaveri. Sieltä. Lähtää se siitä ohi. Niin mäkin. Mulla on mennyt onks tää 11 minuuttia? Joo, mulla on mennyt nyt 11 minuuttia. Niin sama, tasan tarkkaan mulle. Sitten tulee meidän hieno kolmio, saatais olla katskaneen rauhassa. No niin, nyt kun vois kipata tän, niin olisi ihan kiva. Säästäis 10 minuuttia aikaa. Niin, oikeesti, koska tää on niinku 200 vuotta pitkä tää cutscene. Niin on. Kolmio tuli ja iski mua päin. Joo, mä kuolin. Sä vaan kuolit. Tää on tää eeppinen rauhallinen musiikki. Mä voisin sanoa, että siitä piraattimusiikista olisi tehdä kentänkin. Mun mielestä on parempi, että se käytettiin siihen kohtaan. Totta. Mitä noi on, jotka räjähtää tuolla? Mä en tiedä. Kun Se oli se ilotulituksen. No kun ei täällä oo ketään, kuka lähettäis ilotulitteet. Mene, älä jää pysähtelee niihin palloihin. Enter. Niin miksei vaan voi mennä sille suoraan? Hyppää vesiliukumäestä, tai toi on vaan hyppyrimäki. Hyppää lesiliukumäestä. Missä se vesi sinne tuli nyt? No kun se hyppää veteen, niin silleen. Enter. Nyt sitä sokkelin nopeutta niihin vittuihin skuutio. Joo, nopeammin. Nyt tulee tää eeppinen kohtaus, kun tää yksi vaan päästään löytää päästä kolmio. It's over. Ja sitten on silleen... Ja sit se kolmio sanoo lol noob. Muhahahahaha. Toi ilme, kun toi hymyilee. Niin. Ja nyt alkaa Long Live the New Fresh uudestaan. Ja toi kaveri tulee siihen, minähän tappaan teidät. Vaikka toi saakelin kuutio kopittelee sua ainakin joku puoli tuntia sinne, ennen kuin lähtee karkuun. Niin. Puoli tuntia runjusta menee siihen, kun se heittelee meitä. Niin. Hyvä, kun tässä kohtaa käytännössä tarvii liikkua. Ei tässä tarvi liikkua mitään. Tää yksi vaan pahoinpitelee tää yhden näistä. Kauhea tyyppi. Niin on. Onneksi Tässä toikin on pääbossi loppujen lopuksi. Niin ja aika Bruce ei edes kuole siinä lopussa. No ei niin. Sitten vaan tulee joku DJ silleen, moi olen nyt hyvä. Ole nyt hyvä DJ. Meillä pitäisi olla kuitenkin joku kommentari tässä Kutskenen aikana, niin tää ei oo kauhean tylsä tää video ainakaan. Ei sillä, että tätä kovinkaan moni kattois. No tässä me kommentoidaan koko ajan toisia. Niin joo, ja mitä tässä tapahtuu. New game. Joo, new game time. New game. Aika ärsyttävä bossi, jos itse sanon. Varsinkin hardcorella. Ärsyttävän normaalilla, mahdoton hardcorella. Vähän niinku Clash. Miksi toi viiva heiluu? Se ei saa heilua. Koska näin on jossain ulkosaakelin avaruudessa. Ulkosaakelin avaruus. Ja nyt lähtee Aika hyvä. New Game by Nitro Fun.
mä en oo pysynyt laserin mukana ikinä. Mä en oo ikinä ottanut damagea niihin. Mä tein tommoista pienestä itse. Joo, ne on ärsyttäviä, kun ne vaan hyökkii kimppuun. Hariko tässä sitten kun on safe spottia? Mitä sä sanot? Safe spottia niinku tässä alussa, et pystyis olemaan jossain kulmassa. Ei sitä ketään haittaa. Mut kai sä tiesit, että me vedetään Clashi ekalla. Ässälle. Ässälle. Joo niin mäkin. Mä nyt tiiä. Se vähän riippuu vähän niistä, että minne se päättää lentää taas ne pallot. Ah, se nyt polkee. Mä en oo ikinä tiedä. Testaa meni. Mä en ottanut niistä tällä kertaa hittiä, aika jännä. Yleensä mä otan. 2 hittiä. Mä oon ottanut 0. Ilkeetä toimintaa. Nyt tulee tää siinä vaiheessa kun näyttö heiluu mikäkin. Let's go. Mitä tää tekee? Mikä? Mun ajasti vaan päättää aina randomisti sammuttaa itse. Täh? Nyt ihan oikeesti. Mitä teet? Käytät sä mitään? No paina uudestaan ykköstä. Painoin uudestaan ykköstä. Jatkuuko se? Ja se päätti aloittaa se alusta. Nytkö se? Mikä homma tällä ajastimella? Mulla on ikinä ollut tollasta. Tää vaan päättää niinku random. Mä en edes paina koko sakkelin ykköstä. Mä oon kaukana sitä ykköstä. No jatka peliä, kun mun on kuitenkin tää ajastin päällä. Mä voin jatkaa sitä siihen asti, kunnes sä oot vetänyt se. Kuka sen niinkin voi mennä? Perhana. Tämä nyt työmaa kun oma ajastin päättää leipo peli. Ai perhana mä vihaan tätä bossia. Oikeesti mä tommosta muistan. Ehtaaks tää peli väittää, että mä oon vanhin? Okei. Seuraavaksi Art of War. Tää on ilkeätä toimintaa mun ajastimella. Se on vaan, että sä näet ajasta yhtään mitään, ole hiljaa. Miten niin mukaan? Se oli pysähtynyt se leveli jo. Häh? Kun tästä tulee tää Art of War. Ja se tulee sitä vettä pitkin se leveli. Se oli pysähtynyt. No mulla näkyy toi aika tuolla vielä toi 15.13. Näkyy tää uusi. Tämä nyt työmaa ihan oikeesti. Mikä on? Tämä on reilua mun ajastimella. No eipä sillä kauheammin väliä. Ei. Toki mä näin kyllä vähän nyt jälkeen. Mitä haittaa siitä? Mä oon vasta nyt Art of Warissa. Otin damagea, mä oon vihainen. Mikä kenttä? Art of War. Mikä muukaan. Sitä kohtaa sä siinä oot. Toiselta checkpointilla. Okei. Missä sä sitten oot? Kohta ekalla vasta. Miksi minun ajastin päättää aina leipoo? Mitä sä Tai teit sit olla hyvin sille? mahdollista, että mä painan jossain vaiheessa vahingosana ykköstä, jos mä pelaan nuolilla, niin... Ei mulle kyllä ikinä käy silleen. Eikö se pysty vaihtaakin ne näppäimet? Joo, ne pystyy vaihtaa kyllä. Ja sä voisit myös tehdä sillä, että
Toimiiko se vaikka sä laittaisit sen... Toimiko se silloin kun sulla ei ollut numlokki päällä? Ei se silloin toimi. No sä voisit laittaa se aina silleen... päälle. Niinku, Siksi aikaa. niin painaa aina pois se päältä vai? Mullakin. Ei kun jos sä pain... Niin. Siis, niin mä painan sen ensin päälle, sit mä painan pois päältä mä en voi painaa sitä. Niin. Totta. Toi on hyvä huomio. Sit se ei vahingossakaan... No sinne tulee nyt jotain aikaa. Tulee. Sitten... Tulee... Termination Shock. Pum. Mä taisin päästä just Art of Fire No Hit. Mulla olisi yksi. Mä en tiedä, onks mä päästä tää niinku playlistillä no. Etkä kolmio mene. Pientä säätöä. Eka kertaa kummiskin. Live Split on muutenkin aika buginen homma, että en yhtään ihmettele, jos siinä on jotain tollasia ongelmia. Mä menen tervatiasukki. Tervatiasokki. Termana. Ei Termination sokki siis. Perhana. Termasta. Vitsi mua suututtaa. Jos mä vedän tän vahingossa S:lle, Ja sulle se playlistissä tässä. niin mä oon yrittänyt sitä playlist seurata vaikka niinku kuinka monta vuotta jo S:lle, kyllä, vuotta. Ainakin 30 vuotta. Kävelin just päin tota palloa. Siis koska Nää meni tällä... erittäin lähetä ne maapallot, mutta nää käveli niin. Anna toi osuus sitten. Ui. Tohon pitää valmiina. Nyt tulee tää Almost Impossible kohta. Into the zone. Ei tää oo Into the Zone, freaking knobba. Se vois olla. Missä Onko Jimmy sun vetää? kenttä? Jimmy vois tulla invadaan meidän speedruni. Niin se vois. Ois vähän muutakin juttu seuraa. Ei sillä, et saisit huonoa juttu seuraa. Nyt täytyy painaa Alt 4. Silleen just viimeisessä bossissa oot silleen Alt 4. Ei. Ei, mä kuolin, oot sä fucking kidding me? Miten sä kuolit? Hei, mä itse skippasin sillä, että mä kuolin. No niin. Onko tää uusi skippi? Sille, voi tehdä sille, että menee ihan oikeaan reunaan, ottaa checkpointin, ottaa ensin damagea sille, että sitten kuolee, niin sit kun syntyy uudelleen, niin spavnaa aika niinku myöhäisemmässä kohdassa. Perhana, mä menin ite kuolee sitten. Se ei mennyt niinku Strömsös. Pitäis varmaan vähän keskittyä. Joo. Ai perhana, mutta tässä. Pum, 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 Koska minä olen moppi. Minä en tässä. Seuraavaksi taitaa tulla Sevcon. Jos oikein Sevconi muistan. vanha kaveri. Kyllä, Sevcon. By Big Giant Circles. Tää helpoin kenttä mitä maailmassa on. Mä vihaan sitä erittäin pitkään alussa. Niin koska sä olit huono tässä pelissä. Ei mä kyllä voi vetää, mä olisin vielä käppärämpiks close to me, menee game over. Mä jitter-klikkaan mun kuutio, se tärisee oikein kunnolla. Jitter-klikkaan kuutio. Mä jitter-klikkaan mun ylänuolta. Ja sit se vaan vetää silleen Joo, tää ei mene niinku Strömstä. Koska mä en ole tässä silmilläni mukana. Missä? Tässä Termination Shockin kohdassa. Siinä jos ne tulee sieltä silleen, joo nyt me olemme tässä ja nyt me siirrymme sivuun. Silleen niinku tulee se vastapäivä. Vastapäivä, häh? Siis tulee niinku päin ja sit niitä tulee se vuorotella, että ei tule missään kohdassa keskellä. Joo. Mä en nyt tänään onnistu herään.
Mä menin kuolee toisen kerran. Kannattaisi olla hereillä, kun vetää speedrunia. Niin kannattaisi. Aika vaikea niinku varmaan vetää jotain GTA V speedrunia. Kun jos ajattelee. Kun Classic Percent kestää 6 tuntia. Ei kun pidät joku erittäin pitkän pelin siitä. Sen vaan Herran jumala, mä kuolen kohta uudestaan. Ei Termination Shock oo edes vaikea kenttä. Mulla muuten kerran tässä Sevconissa puuttui jotain näistä palloista. Se oli tosi outoa. Mä olin silleen, että mitä tapahtuu. Mä mun Herman pitäis olla seuraa tässä pelillä. Hei kato, mä pääsin Sevconin no-hittinä. Herman, tiesitkö sen? Että? Mä voin pitää sut tän pelin aikana seuraa. Pidä seuraa. Koska mä en oo yhtään valmistunut tähän. Että? Siis toi kolmi on ihan täys... Bruh moment. Arvaa mitä proof-momenttia mä tein. Sä kuolit uudestaan. Mä sain game over. Miten sä oot kuollut jo 3 kertaa Termination Shockissa? Mä en tiedä ihan oikein. Ethän sä kuollut siihen viimeksi ollenkaan. No niin, tää on helppo kenttä. Mä en ollenkaan hereillä tai mulla on paineet. Paineet mistä syystä? En mä tiedä. Video. Tää on kyllä kans aika no-clip tää yksi kenttä, mitä mä vedän nyt. Tää on niin no-clip kuin olla ja voi. Tää sulla vaan Herman pitäis olla. Joo. Eikö se ois hyvä juttu? Ai sä et yritä speedrunaa. Musta tuntuu, että tää päivä jos sille päivälle suositeltu. Mitenköhän se Close to Me menee tääkään ei mene. Voi olla. Ui, toi Voi tulee olla vähän suoraan päin. tukalaa mennä Close to Me. No mä vedän sitten speedrunin ja katsotaan miten tää sujuu. Jos mä saisin vaikka vähän paremman ajan kuin viimeksi. Mä kannustan sua, koska mä en tuu saamaan. Hate myself. Toki mulla ei kyllä viimeksi tosta mittaria edes. Tiedätkö? Ei mut sul taisi mennä jotain tunti 35. Jotain sua pidempään. Tulee joku cutscene, niin mä voin jakaa sulle näyttää. Ai juman kavito. Ei Terminatiosokki ei kuule mene tänään. Se on siis erittäin helppo. Mitä sä teit? Minä vaan. Sä rikoit. Mä rikon kohta pöydän täällä. Kuolen vielä yhdenkin kerran, ei. Veet sä sen kuitenkin koko pelin läpi? Kai se pitäis koittaa. Mut et vaan speedrunina, joo okei. Okay. Mut speedrunaus on oikeesti aika hauskaa jossain peleissä. Niin se on. Esim. Portal, joka oli mun speedrun peli pitkän aikaa. Noniin. Mä otin sen yksintinä läpi. Mihin menet kolmio nyt? Herran kohta pitää taas oikein Come muistaa. on! No kolmiot ei suostu tulee mun luokse. Mä sain sen veneen Se nyt. sä oot jo, missä kentässä sä oot? Siinä, että mä sain upea vene. Stream. Mä oon Safeconissa vasta. Mitä? Ai niin. Lähtee semmonen tryhard monta, että mä en kuule kertaakaan minkään kentän aikana. Kaikki SLS mä rakennuin. Ei. Ehkä se nyt aivan täysin mun musiikin. Oh my god, mä en sit osaa sitten yhtään. Tää on ihan not my strong suit tää vitsin kohta. Se menee kohta. Niin. Ei sinun voimapukus. Siis mä vaan flowing through this
Like I'm hacker Oikeesti man. hittiä. Voiko tässä venekohaseessa kuolla? Ei. Mun mielestä missään muussa kohdassa kyllä sinne yhdessä tippuu, ei kun nousevassa kohdassa kuole. Tippukas. Kai. Tippuu jos käännät näyttös ympäri. Sanoit sä tippuu näyttös ympäriltä. Ei vaan, siis kun käännät näyttös ympäri siinä kohdassa se ihme nousee. Käännät näyttös ympäri sitten näyttää että tippuu. Et voi sanoa mitään ettei se näytä. Nyt lähtee Barracuda. Kumpa mä oon siellä? Mä oon random Sepponissa. Se on just hyvä kenttä. Näytillä. Aha oikeesti. Tän oikeesti. Tässä on safe potti täällä mä Vihaan elämäni, koska se on aivan roskaa. Mä nimittäin otin hittiä Barracudassa. En tiedä se on itekään. roskaa, että mä rakekuutta. Kuolit sä Sevkoniin? Joo. Miten sä oot näin huono tässä pelissä? Mä en tiedä miten mä näin huono. Mä vetän Anhilote. Sulla on vieläkin vissiin rekordi päällä. Mulla on rekordi vieläkin päällä. Sä voit laittaa mulle sen videon, niin mä julkaisen se speedrunner plus speedrunner fail, ei ku. Just näin. Mä heitän tos saakkelin kellot on. Mä oikeesti laitan joku speedrun fail jutun siihen, sit se kaikki on silleen. Tätä ei Ha, tätä vielä. lol. Tätä tähän vielä nyt yksi yritys Anhilote, niin katsotaan kuinka paljon mä saan tästä turpiin sit. Jos tää nyt kehtää väittää, että mulla menee Anhilote paremmin kuin joku Terminator, niin mä oon vähän huolissani. Sä vedät Annihilatin ekalla SL. Niin jos vielä tolleen jollekin hardcorella on silleen moro. Epico Gamer Moment. Mistä sä tuut, kolmio? Okay, here we go. Olen luolassa. Juma. Ai niin, tää on tää luolanavigointi, jota mä en osaa tehdä. Mua vähän pelottaa nää saakeli haahulit, mitkä tänne yläreunaan tulee, niitä tulee kuin 3. Näkee missä sit on kenttä. Joka on... Subwoofer Substep. Nyt on muuten aivan mahtava patterni, siis liikepaikka näillä. En mä tiedä, onks Siis millä? noilla palloilla, noilla menee aivan mahtavasti, kun elää tuolla yläruudussa. Ja alhaalla ja keskellä ja... Sit mun destroyata. Tulee muuten harvinaisen ärsyttävä. Tulee erittäin ärsyttävä kohta. Ei, mä otin sit hittiä. No se meni siinä se yritys. Eipä... No se tarvis vetää. Olen pettynyt. Itteesi vai? En kuollut, mutta... Hyi. Et oo tosissaan mä one hitti. Missä Barracuudassa vai? Ei kun Subwoofer Substep. Hei, Herman, se on yksi lempikentistä. Niin. Mä tein Mulla tyhmiä meni valintoja. Game over. Kun mä haluaisin saada paremman joku viimeksi, se olisi mun niinku ainut maali. Se olisi mun ainut malli saada joskus vielä vedettyä tälleen läpi, että mä feilasin. Nyt Ei noi vaan pallot, toimi ne ette osu muhun. Mulla ei vaan tänään toimi tää pelaan.
No kehtääks taksi vielä väittää, että Analyse menee nyt tällä? Vois pelaa tänään Overwatchiakin. Se on hyvä kun tunne, kun mä en edes mene tonne Annihilatin tuonne Destroyerissa, mikä tuo tyyppi tossa. Niin hyväkseni lopussa se ruumu, kun mä en mene siis. Mä vaan alhaalla jotain hittiä ja se ei mennyt kanssa. Tule tänne. Nyt mä en kuole tähän ihan loppuun. Paljon sulla Herman niitä beatpointteja olemassa? Jotain päälle 3000. 3000, okei. Mulla on 4600. Mä vaan veikkaan, että sulla on Herman enemmän. Kun mä en oo vetänyt niitä playlisteja paljon. Ainut beatpointit, mitkä mä oon saanut, ne on ollut challengeista. Niin ne on käytännössä. Voitko liikkua? Mä varmaan lopetan ton rekordaamisen. Ash here. Et oo tosissas, mä en pidä tästä kun tää on näin hidas. Menis jo! Hohoho! Mä skippasin ton koko jutun tuurilla. Oh my god, se oli nopein mitä mä oon ikinä vetänyt. Siinä tuli ainakin 20 sekuntia aika lisää. No kanssa saat tosta hyvää momentti sinne perään kaikki. Nyt lähtee cheat codes. Mahtava. Ihan super hyvä. Mun lemppari. Hardcorella. No normaalistikin mä taisin kuolla tähän viimeksi. Hardcorella te in the house survey. Joo. Niin se tunne kun mä melkein pääsin sen läpi. Mä en päästy yhtä pitkälle sillä normaali. Se oli tuuria. Tuurilla selvisin tosta. Mikä mulla täällä? Ei. Vedän nää kertat, tarvitaan tää hardcorella SL. Okei, pääsin droppiin asti no-hittinä. Mä vedän rightiisi ja hardcorella no-hit. Koitan vetää no-hitillä. Se on mulle jo aalla, niin Chico select! No en saa. Herman se tunne kun ottaa hittiä sinne vasta on menossa sinne droppiin, eikö se dropissa? Miten? Vikalla checkpointilla. Totta kai mun pitää kuolla cheat codesissa ainakin kerran. Se Kuuluu nyt normaali sääntöihin. niin vaikea herra. On Okei, tää. se on varmaan siinäkin 4 kertaa. Mua Se on vaan, vähän Herman semmonen tunne. mua vaan vähän ärsyttää kun menetin tossa aika paljon aikaa. No sä ja sun ajat keskenään. Tänään ei tarvitse kyllä joskus vähän paremmalla tuurilla. Ei! Se on perhana kun mä otan aina sitä droppiin menossa hittiin. Nyt kun Lycantrophissa en ottaisi niistä päistä damagea, niin olisi ihan hyvä. Mä vihaan Lycanthropy eli kaiken. Lappammanen kenttä. Seuraavaksi tulee Clash. Siinä on musta ihan hyvä musiikki. Joo, eikä tää oo pahan normaalilla, mutta Hardcorella ei. hardcorella. Siinä ei koske edes pitkällä tikkaa. Turva.
Hardcorella täytyy vaan sanoa, että ei kiitos. Ei kiitos. Vähän niinku kuin Into the Show. Mikä? Intost Show? Into the Show. Se on kans ihan niinku mummo se kenttä. Hyvä kun se ryhmän nimi oli Babushka is best. Niin. Eli mummo on paras. Onks tuota Vilkkoa vähän niinku tehnyt? Ei, joku se oli Mikko. Oikeesti. Joo. Outo. Mä kysyin Vilkulta, että mikä tää servun nimi on. Sitten älä muuta kysy Mikolta. Mikko sen laittoi, sit mä olin silleen, no promo Meero, hei. Otin droppia ennen yhehti. Mä en suu. Joo, siis ei nää pallot liiku randomisti, mutta ne liikkuu niinku silleen, että tässä ei oo safe spottia ollenkaan. Mut niillä on monta eri reittiä. Sä et voi vaan olla tän ajan yhdessä paikassa ja olla silleen, että joo, en ota hittiä. Et voikaan. Se peli on sitä mieltä, että sä huijaat. Ei mä pääsin ekalla läpi. Tää? Mistä sä menet, kolmio? Tällä kertaa en kuollut. Toisin kuin viimeksi. Hyvä. Mulla on paljon timesaveja tässä runissa. Mitä mä teen? Vedät Anna jo laittia. Niin täällä. Mä muistan hermoksella, kun sä et ollut ollenkaan keskittynyt, sä vedit tässä alussa 3 hittiä. Ei kun 2 hittiä. Sä oot raitisi alussa. Joo. Paitsi että jos ottaa 3 hittiä, niin kuolee. No mut siis joku 2 tai 1 hittiä otin. No, siis tää on ihan mahdoton tää kohta, mistä tää nousee, kun tässä ei oo mitään paikkaa mihin mennä. Ja sitten jos sä meet jonnekin, niin sitten sieltä tulee heti joku, joka sanoo, että nyt sä kuolet. Se on se, että sun elämä loppuu tähän. No, et oo tosissas! Ja sitten ärsyttävintä tässä on se, että tuossa keskijutussa ei oo viivaa. Tän 2 keskimmäisten välissä. Joka tarkoittaa sitä, että siitä ei voi mennä läpi silleen. Ja sit sä kuolet, koska siitä ei voi mennä läpi. Ja sit tuolta alkaa tulla noita random sahoja silleen, joo me ollaan nyt tässä. Sinne päivän jatkoita. Mihin? Tossa oli koko ylärivi varattu. Mä en päässyt kummastakaan reitistä alas. Eli onko se nyt lykantropyssä? En vielä, koska tää on ihan vammainen tää yksi kohta. Niin sä oot siinä. Mut mä Lykantropun jälkeen tulee sit kuuluisa Cool of Friends. Nyt menen lykantrofyyn. Tai en vielä, tästä tulee tää alkujuttu ensin ja sitten... Mä mietin vaan, että kun tän tarinaideahan on se, että se monsteri tulee sen lykantrofyyn ja sit se on se bossi. Niin mitä jos se ei olisi tullut, niin mikä se kenttä sitten olisi? Se olisi tyyli joku... Mä tiedän. Pätkää Kiava on 860. Se on sulla joku Vintage Me. Ihan huono kenttä. Niin. Go in. Kauheeta spämmiä tää mapissa liikkuminen. Mun lempibossi, jee. Mikä on sun tehtävä? Mä sain jossain kentässä ollenkaan tää. Mikä kenttä se? Mä oon vetänyt sen muuten sen haasteen läpi. Mutta tiesitkö, että tuona... La Dance Macareessa niinku sen Soul Knightin sen bossin. Se ei pysty vetämään niinku no dashina.
Joo, no montakin kenttää, jotka voi vetää no dashina, mutta... Vedä lycanthrope no dash. Vedä toi... try this no dashina. No, mitäköhän häkkiä. Siinä ei voi vetää no dashina ottamatta damagea. Hei, mä pääsen tän pääkohan ottamatta damagea yhtään. Mä vedän milkiveen. Ohitti. Ei kun siis perhana, kun siis no. Ei saa vaan pitää ollenkaan tuossa peisillä. Tiedätkö kuinka paljon tekee däässeillä? Ei yhtään. Mut jos sä saat niinku no däässinä, sä saat niinku ottaa hittiä vähän. Kai. Tiedätkö sä yhtään hermasta juttua? Mitä? Et saako sen challenges ottaa ollenkaan hittiä kun vetää sen? Mä asuin vikaan mahdolliseen palloon Lycanthropyssä, en saanut no hittiä. Tekee. Ihan surkeeta. No ei se haittaa, koska en mä ois halunnut sitä SAa muutenkaan, nimittäin... Sitten se ei ois ollut playlistissä. Kyllä mä nyt ymmärrän, ettei story modesta tuu rankkiin, mutta... Miksi? No sen takia, koska se on story mode, niin sit se lisäisi siihen jonkun rankin ja se olisi vähän outoa. Hyvin mahdollista. Että onhan se kiva silleen, että voi vetää playlista ja sitten yrittää saada vaan parempia tuloksia tälleen, mutta... Totta. No joo. Sitten taitaa tulla tosiaan Cool Friends. Joo, seuraavan Cool Friends. Mä kaisin no dash. Se tunne, kun hermo, mulle tuli tossa niinku, mä vedin tätä playlistia. Joo. Mulla oli muutama tommonen niinku kenttä valittu. Hyvä kun mulla tuli tämmönen niinku, tässä on että mikä sä oot joku She Stand Alone esimerkiksi. Niin mulle tuli semmonen, että mä olin dashannut 150 kertaa. Yhden kentän aikana. Mä en tiedä, onko se yhden kentän aikana vai 2 kentän. Vai sen playlistin aikana. Niin, mutta siis mulla oli joku mun lempparikenttiä valittuna, mulla oli about 5. Niin jossain 3. vai 4. kohdalla tuli semmonen, että ei oli niitä enemmän kuin 7 apauttia. Sitten jossain 5. 6. kohdalla tuli OK. Mä en varma, ottaako se kaikkien, niistä vaan se yhden. Siis paljon sit sai Beatboy tehdä se 150 kertaa? Mä en ollenkaan muista. Se challenge on lisää. Arty level up. Mikä se nyt on? Come on nyt! Herman, kun mulle tuli Oh tehtävä, my god. että 10 niinku kentästä P-rankkia, mulla on 41 jo. Vähintään. No. Mikä on mun seuraava challenge? Okei, mun tarvii tehdä 3 kenttää putkeen. Vaikka... Tää mun lempikenttiä. Tee se haaste, että vetää niinku kaikki bossikentät yhdessä playlistissä. Mulla ei vielä sitä haaste tullut. Lähdetään vaikka Ujuma. ton kentän. Ton kentän. Taka. Cool Sitten kenttä Friends. Clash. Mä en tiedä, mä otin Clashin ja... Et sä sanonut, että sä otat jotain etkö sä sanonut, että sä otat sun lempikenttiä? Tässä on hyvä musiikki. Sit sä otat Clashia Into the Zonein.
Tässä koska niistä on hyvä musiikki. Ja mä haluan Into the Zonesta S. Aina mä otan tässä damagea joka kerta. Taas mä kuolin! Tähän vammaiseen sahakohtaan. Joka Niin, kerta! Cool Friends. Taas! Et oo tosissas, mä vihaan tätä. Taas sama kohta. Miten tää kuuluis vetää legitisti läpi? Mä en tiedä. Se on joka ikisen tämän pelin pelaajana. Taas mä otin damagea tässä. Sä et voi olla tosissas. Taas tossa samassa kohdassa. Mä kuolin tähän kahdesti. Vitsi mä vihaan tätä kenttää nykyään. Se on ärsyttävä kenttä. Ei tää ennen ollut yhtään ärsyttävä. Tää oli itse asiassa aika kiva kenttä. Mä tykkäsin tästä kentästä, mutta nykyään haista kukkanen, Cool Friends. Ei kun haista pankkikortti. Ei kun mitä pankkikortti. Lisää cutsceneja. Ihan oikeesti. Mä oon huono pelaamaan tätä peliä. Eka kenttä. Eli helikopterin aktivoimiseen. Eli The Lunar Whale. Tänne mun nurkkaan on kuin yksi pallo. Mitä ihmettä? Pom pom pam. 3 kenttää putkeen. Ai mistä? Into the Zone. Et sä voi saada siitä ässää. Normaalilla. Et sä voi. Sen dropin takia et voi. Mä ajattelin yhden hitillä. Silleen niinku viimeksi kun pelasin tätä kenttää. Joo, sama mulla, mutta en siltä edes yrittää, koska kokemukset siitä kentästä on ollut pahoja. Ne on kyllä vähän pahoin. Mut sä et oo kokeillut sitä niin pitkään kuin mä. Sen verran kauan, että mä tiedän mikä kenttä tää on. Mut jos lähtis Lunar Whale no hit, nää olisi ihan kiva. Ui juma. Au. Mieti kun joku sais tässä pelissä alle tunnin ajan. Se vaatii itse aika paljon. Ja siis maailmanennätys on tunti 23 minuuttia, niinku 20 minuutin timesavea. How? Niin. Mutta Spectra. Siis mä aina unohdan, että tää kenttä on olemassa. Joka kerta. Tää pelataan niin harvoin. No Herman, Tää minä video- otin pari hittiä. Enkä sä ottanut niitä dropissa ihan. Ainoa millä mä selvisin on paniikki tässä. Tiesin. Se on Nuubi. aina hyvä heittää siinä vaiheessa kun pelaa Into the Zone. Joo, mulla on se mennyt silleen, että mä oikeesti yritin, niin siinä että mä otan vaan yhden hitin. Mä oon päässyt silleen. Niin sekin ottaa semmoista pienestä pallosta kaklikkeesta kesken.
mennään Strike on the Earth. Eikös näin, herra? Joo. Mulla on tää SL normaali. Pelasin noita peruste. Ja joku challenger sain tän sieltä. Tää varmaan hittu tuli SL. Vois jossain vaiheessa tehdä silleen, että vetää niinku huvikseen vaan tyyliin kaikki kentät, mitä mulla on unlockattuina. Saa nähdä, kuinka kauan se kestää. Kaveri lähettää Discord-viestiä, ei nyt oikein pysty. Sano tiukka jääkiekkomatti kesken. Topiasen jääkiekko. Ei maali, älä karkaa minulta. Kiitos. Okei, seuraava kenttä helikopterin aktivoitumiseen. Unlocked by Blesco. Tää on tää ihan noobikenttä, kun mä aina otan tässä hittiä. Se on sellaista. Ui. Mikä sä? Ei! Mä oikeesti kuolen tähän. Oikeesti. Siis joo, mulla on jo yksi hitti, mä en oo päässyt edes puoleen väliin. Ja onks siinä montaa checkpointtia? 1. Onks sä päässyt vielä siihen asti? Ei. Ai saa kyllä. Nyt pääsin. Melkein kuolin. Ai niin, mutta tässä on tää helppo droppi. Mä kuulostan random kentästä S vielä, jäämään kyllä avaan. Joo, mullakin on niitä. Mulla on siitä, mikä tarvitsisi revaa 250 kertaa. Se oli se joku erittäin rauhallinen kenttä, mitä mä ikinä. Oh. No siitä S sain ekalla yrittämällä. Ja kyllä mä veikkaan, että mä pääsen tähän. Ainakin jos tää tälleen jatkuu. Kyllä tän pitäis näin loppuukin. Jep. Mietin, että mihinköhän se maali nyt taas meni. Challenge. Puoli tuntia aikaa enää tässä speedrunissa about. Vai mikä on challenge on? Anteeksi, mikä? Complete playlist of 10 songs. Ai niin. Or more. 10, eikö vaan 10 complete? Ja sit lähtee helikopterilentämistä. Tämä meni kiinnostavaa, että mä en complete 10 kenttää. Complete a playlist of 10 songs. No vaikka mulla on 15 ässääkin. Joo, mä niin kuolen tähän. Taas. Joo, sinne meni. Vitsi vammanen kohta. Mä kuolen tähän aina, vaikka mä kuinka monta kertaa olisin vetänyt tää jo läpi. Kerro mulle juttu. Mikä homma? No niin. Oikeesti, tossa on niin paljon timelossia, kun siihen kuolee. Voisitko siirtyä pois tieltä? Mistä mä edes otin damagea tossa? Siinä ei ollut mitään, tää on silleen tää helikopteri, että nyt otan damagea.
No niin, nyt mä en jää tähän 80 sekunniksi vaan oottelee, että mitähän tässä pitäisi että tehdä. pelisi alkaisi. Niin. Ja nyt on tunti mennyt. Nyt. Tää kiroilet helikopteri. Siis mä vaan menin alaspäin tää helikopteri silleen kiro sana. Toki Close to Barracudakin me on tulee. hauska boss. Tulee oikein close to me. Eikös niin? Joo. Kuulostaa kyllä aina hyvältä, kun mä näpytin sieltä 3 ja taas kun saa kyllä nähdä päin. Tai no, varmaan enteri. Mä en oo kattonut sitä maailmanennätysrunia, niin mä en tiedä kuoliko se siinä kertaakaan vai ei. Hermon muuten mä oon saanut se achievement, että koitat saada vähintään niinku 3 tällä hetkellä, vähintään 200 A tai parempi. Okei. Mä meinaan tein sen vähän aikaa sitten. Mä en oo saanut sitä saakeli achievement. Aina mä voin kattoo onko tein se. Close to me. Close to me. Close to me. Mä oon pelannut Mä oon pelannut nyt 19 tuntia tätä peliä, mä oon pelannut 2 viikon sisään sen verran peliä. Aika surullista. Niin on. Mä voisin itekin kattoo seuraavan cutscenein aikana, että kuinka paljon mä oon tätä vetänyt yhteensä siis tätä peliä. Nyt ois vaikka no hittinä close to me, niin olisi ihan kiva. Terve tyyppi. Mä oon tyypin sisällä. Mä haluaisin näköjään sen lääkeen, miksi tämmösen 3 A tai parempi, niin mä sen 20 24. kolmatta. On siitä jo sit aika pitkä aika niinku yli viikko. Tää mä vasta 27. päivä tän. Miksi tästä tuli tää saha kahdesti? Tai toi hammasratas. Tuliko se Nyt niinku tulee- putkeen vai? Joo, Ää, sama ätäkki kahdesti, joka oli se eihän tässä ole hammasratas. mahdollista. Se niin vaan kävi. Voit vaikka tsekkaa videosta sitten, jos haluat. Oo, mikä homma taas peli. No niinpä. Okei, Close to Me jälkeen 3 kenttää ja 2 vikaa bossia. Ja sitten Till It's Over, niin sitten loppuu peli. Ei tää nyt kauan enää kestä. Sitten final boss on ihan mahtava. Mä viimeksikin pääsin se ekalla. Se on siis Aklin Tiepio moment. Joo, se on se, just se. Uh. Ässä, Close to Meistä. Hyvä. Tää on oikeesti ihan kauhean pitkä kenttä. Sä sait tästä game overin silleen. Niin mä en edes tiedä miten. Ja mulla on pelattu ihan jäätävän paljon. No niinpä.
Me ollaan ennen siinä niin paljon hävitty. Jostain sit nää ei vaan toimi pelitarkoissa. Liikaa pelannut hardcoreahan selvästi. Normaalit tuntuu vaikeammin. Kunhan ei menis plussalle tää runi, niin mä olisin äärimmäisen tyytyväinen. Erittäin tyytyväinen. Ei tän pitäis mennä yhtään plussalle, mutta... Toivon mukaan ei mene. Et kuole game overin veteen kansis. Tuosta ajattelin Herman kuolet johonkin Traitisiin joku 14 kertaa. Tää on kyllä sellainen peli, että vaikka tätä speedrunaakin, niin... ei tää siis tunnu kestävän kauhean pitkään, vaikka tää runi kestää niinku 1,5 tuntia. Tosi outoa silleen, että tässä on koko ajan silleen mukana siinä pelissä, että niinku ei haittaa vaikka tää kestääkin aika pitkään. Niin, hyvä peli. Hyvin tehty peli. Aloitin nyt 5 minuuttia myöhästään, niin kestää nyt vielä. Okei, no niin. Seuraava kenttä. No mennään sitten tähän ensin. En tiedä miksi menin tohon ensin, mutta vahingossa menin nyt siihen. Vindicate Me by Big Giant Circles. Tämä on ärsyttävää kenttää. No just joo hei. Otin heti damagea tosta, et niinku kiva. Vammanen kenttä. Anna se checkpointti. Vikakohta. Se on sellaista. Ajattele kohta. Annihilate kenttää. Mä pääsin sekalla, en kuollut niinku viimeksi. Se oli taas vähän time savea siitä. Se on hyvä. Vedin huonossa järjestyksessä nää. Okei. Joo, siis miksi mä tein ne tässä järjestyksessä? Mä tein keskimmäisen kentän ekana. Mä yritän käyttää turhaa liikkumista. Into the zone, yes hei. Se on hyvä musiikki, mutta parikymmen madon ne kulkee jotain 3 hardcorella. No niin justiin, ja nyt otin heti damageen käs nää missä mä oon. Kyllä mä pääsen droppiin ekalla, mutta... Ei droppiin pääsy on vaikea, droppista pääsy on vaikea. Into the zone, otin damagea. Mä haluaisin vaan niinku... kaikista eniten päästä tuohon seuraavalle checkpointille.
En mä oikein välittäis. No eipä tietenkään. Eipä tietenkään. Ja heti checkpointti on noin kaukana. Ei voi mitään. Vammanen kenttä tää Into the Zone oikeesti. Se on ärsyttävää. No heti tietysti otan damagea siitä, yes. Nää räjähtäviä palloja, sit kun täällä on nää madot. Madot, räjähtävät pallot. Miten sun pitäisi reagoida mihinkään? Mä kuolen ihan 100 varmasti. No niin, siinä meni toinenkin kerta. Tähän meni tää runi. Tää on niin ärsyttävä, kun tää on vielä ihan lopussa tää kenttä, niin tää niinku runit feilaa niinku tunnissa. Niinku silleen, että ei voi yhtään pahempaa aikaa tälle kentälle keksiä. Niin. Vihaan tätä kenttää oikeesti yli kaiken. Tää on huonoin kenttä tässä pelissä. Mä menetin tossa niin paljon aikaa. Mä menetin tossa oikeesti niin paljon aikaa, ettei mitään rajaa. Ettei huhu. Siis tossa meni oikeesti varmaan minuutti hukkaan. Pelkästään sillä, että mä kuolin tohon kahdesti. Yli todennäköisesti. Et niinku kiitos peli. No kai mä voin rauhoittaa sit kun tulee Tritis. Siis se voit ainakin rahoittua. Se on sun lempikenttä vaan. Se on ehdottomasti mun lempikenttä. Herran jumala, tässä... Into the Zone tulee noihin saakin tässä alussa noin... Tuota niinku sivuutta. Mä tuulasin niin paljon aikaa täysin turhaan. Vaan sen takia, että tän pelin tekijät teki vammaisen kentän. Tässä on löytävä väylä checkpointteja täällä kenttää. Sitten Tritis. Ei voi muutakaan kuin suoraan mennä vaan asiaan. Hyvä sä pääsit sen läpi. Tässä mä en kuole. Jos mä kuolen, niin mä poistan tän peli. Siis kuka tässä matkalla ottais hittiä? En ymmärrä. Mä luulen, että nuo lamput tekee jotain damagea, mutta ei vissiin. Eiks ne oikeesti tee vahinkoa? Ei, mä menin yhden Tekee sellaisen timanttien sisään. vahinkoa? En mä tiedä, enkä halua kokeilla. Kyllä mä hardcoresta joskus tähän vielä S saa. Niin, Tritis. Oh, mä menin suoraan ton ympyrän sisälle eikä tapahtunut mitään. No nyt mä otin damagea siitä. Niin tulee 5 minuuttia jäljessä sen pois. Mä yritän itekin tehdä tän. Se meni musta ohi se kolmio. Noniin, nyt lähtee Final Boss. Eli vielä periaatteessa 2 kenttää jäljellä ja sitten on toi se Till It's Over. No ärsyttää, kun tähän pitää tulla joku freetard cutscene, että niinku nää hyvästelee mut oikeesti. Ei, kuka semmoista tarvis? Eikö se ole loppujen lopuksi Final Boss? No ei, mut kun sen kentän nimi on Final Boss, koska se musiikin nimi on Final Boss. Timantista ottaa hitti.
Ja Okei. niistä lampuista ottaa hittiä. Meni yhden sellaisen läpi. No ei, Mä en ei sitten valokeilasta ota. Joo, mua ei kiinnosta sun typerät cutsceneit. Perhana. Mä saan oikeesti varmaan huonomman ajan kuin viimeksi pelkästään sen takia, että mä kuolin siinä Siihen. vammaisessa kentässä kahdesti. Sinne meni. Ja nyt on vielä final boss, joka on ärsyttävin bossi. Se on se Diebio. Diebio. Oh, et oo tosissas. Noni, sinne meni tää runi, sinne meni. Mitä? Mä teen tollasesta minipallosta damagea. Mulla on vaan 5 HP:tä jäljellä. Ei oo järkeä näin se yrittää. Okei, kyllä mä tästä selviän, ei tää on vaikea bossi. Tää on vaan ärsyttävä. Niin se on ärsyttävä. Aha. Et oo tosissas. Mä ekaa kertaa otin tosta kohdasta damagea. Ikinä. Tää menee niin huonosti tää runi. Pakko vetää huomenna uusi. Juu, itekin. Josta pääsis vähän eteenpäinkin. Diebio. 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 Enää mun lempibossia varmaankin. Annihilate. Joo, se on hyvä musiikki, hyvä kenttä. Mitä muuta haluat? Okei. Puolet HP:stä jäljellä. Sopivan vaikea. Okei, 2 HP:tä jäljellä. En mä tässä kohdassa ikinä ota damagea, niin ei sit pitäis olla haittaa. Ja vaikka autankin, niin en mä... Vaikka mä auttaisinkin, niin en mä ota ikinä 2 damagea tässä. Nyt on sit 7, sit sillä haimme puoli on. Koska tässä voi pysyä vaan yhdessä paikassa ja selviää. Ei voikaan, heti kun sanoin ton, niin... Kittiä tuli. Joo, mutta en kuollut. Olen tyytyväinen siihen. Se on hyvä kyllä. Nyt Annihilate. Annihilate. Spämmi. Mä en halua huonoa aikaa, mutta kun se tulee ja sille ei voi mitään. Kaikkeen ei voi vaikuttaa. Kuitenkin sen bossi taas bugaa. Kuka ja skippaa koko bossin sille. Sitten mä olisin silleen, oi juma, maailmanennätys. Mistä on normaali niin helppo bossi? Tuo ei ole tervettä. Kun se silmät alkaa vaan vuotaa ja... Muista kun mä pelasin tätä ekaa... Muista kun mä pelasin tätä ekaa kertaa, mun meni oikeesti niin monta game overia tähän. Mulle ei loppujen lopuksi olisi hirveen monta. Koska mä olin sunkaan aiemmin pelannut tätä yhden. No eikö siis se johtui siitä, että... Mä kuolin siellä ihan lopussa. Sitten niin kuin vikaan mahdolliseen kohtaan. Ja sit mä en enää jaksanut, mä en edes yrittänyt kunnolla. Mä olin vaan silleen, aina kuolin taas ihan sama. Tää bossi on loppujen lopuksi yllättävän vaikea. Normaalilla. Siis jollakin aloittelijaa oltais kyllä se kuulisi. Joo, tää on niinku... Eka kertaa kun vetää, niin kyllä tässä kuolee monta kertaa. Kyllä.
räjäyttänyt SL, niin Ja sitten kun sä tiedät, että sä voit vaan pysyä tuolla vasemmassa yläkulmassa puolet tästä kentästä, niin... Niin. Niin Ja sitten sit kun tuolla normaalillakaan noiden palloja ei tarvii liikkua, niin mukana käydään. Niin kun mennä ylös alas siinä, kun tulee droppi. Mm. Kun normaali pystyt vaan olemaan siinä, kun siinä menee tasasta. Niin kuin siinä hardcorella oikeesti se on ihan kauhea. Ihan hirveä. Silti mä ajattelin vetää se SL, se ei oo kaukana. Ei se on mullakaan, mutta... Onhan mä saanut tää normaalillakin jo SL, että... Ainakaan mut tappaa ne saakelin kädet, mä vihaan kaiken. Saamerin koura. Joo, ja sitten kun sieltä vielä tulee niitä palloja samaan aikaan, niin miten? No eikö siinä alkaa paniikki SL? Varmaan. Ei siinä oikein muuten voi selvitä. Ei joo, voi oikein. Mut ei näistä madoista damagea, please, kiitos. Meneekö no hitkin? Voi olla. On mulla tässä kentässä, tai tässä runissa, siis ei kentässä, paljon enemmän timesaveja kuin time losseja. Okei. Joka tarkoittaa, että kyllä mä saan uuden enka, mutta kuinka paljolla. Se ei ollut, no sinne meni no hitti tässä, mutta se ei ollut kauhean hyvä se mun Into the Zone. Ei, se ei ollut ihan hirveä. Joo. Saattoi muuten olla, että meni yhdellä hitillä. Koska siis tässä kohdassa nämä madot menee ihan samalla tavalla kuin siinä alussa. Eli voi periaatteessa pysyä täällä vasemmassa yläkulmassa koko tän ajan. Paitsi sitten kun ne loppuu ne madot, niin sitten ei. Oh, damn boy. Mitä mä teen? Sä vaan Jani oikein. No mutta ei tuu maailmanennätystä, se on varmaa, mutta uusi enkka. Mutta ajattelis pääsis sitä pelin minuutissa läpi. Mitä sä tarvitsis tehdä siinä? Se on käytössä varmaan mahdotonta. Mä todennäköisesti pääsen top 3, joka on ihan kiva. No niin. Monen edes vaan siellä nyt niin se. En mä tiedä, kun mä en tiedä sun aikaa. Mut Ei, saisit niin, vikaa, on saisit enemmän. vikaa. Mikä on aika, kun Aika mä todennäköisesti. sekaan kerran. Perhana, tähän ypehän alkoi tällä. Ei muuten bugannut se bossi. Tajusin vasta. Sad. Meni muuten maailmanennätys pitkään aikaa sitten.
We don't care what they say. Mä oon muuten komplitoinut melkein kaikki challenge. Kun jotain beatpointteja, niin tää pari eteen. Näyttää aika helppoa. Esim se, että se boss runia nyt tee 10. Tää on vielä kesken. Onko pitkä? Ei, mä aloitin vähän myöhässä, niin sen takia tää kesti vähän pidempään. Tulit nyt muuten videoon sitten ihan tiedoksi. Ei se ottaa kun ääni vaan kuuluu. Come on! Oi juma. Mitä? Se kun minuutilla. Uusi Parempi aika. parempi aika. Nice. That's annoying.